Moi, mä oon Roosa, graafinen suunnittelija, Loose Creative Studion perustaja sekä tatuointiartisti. Vapaus tehdä elämästä oman näköistä, mahdollisuus toteuttaa omia unelmia ja omien vahvuuksien hyödyntäminen on vain murto-osa niistä syistä, miksi mä oon yrittäjä tänä päivänä. Sen oman työn tuloksen näkeminen tuo ihan erilaista onnellisuutta mun elämään. Mä oon alkanut miettiä, että mikä olisi se paras tapa kasvattaa mun yrityksen toimintaa. Ja tällä hetkellä yrityskauppa tuntuu erittäin houkuttelevalta vaihtoehdolta, sillä tilastojen valossa onnistuminen on todennäköisempää. Kassavirtaa löytyy ekasta päivästä lähtien ja asiakaskuntakin todennäköisesti löytyy jo valmiina. Nyt kun mietin, niin mä olisin voinut ajatella tätä vaihtoehtoa jo 5 vuotta sitten, mutta valtaosa nuorista ei edes tiedä, että tämmöinen on mahdollista. Tai sitten ajatellaan, että tämä on joku isojen korporaatioiden juttu. Tai sitten mennään sillä minä itse asenteella ja halutaan rakentaa kaikki IT-alusta asti nollasta. Mutta oman brändin rakentaminen omien arvojen mukaisesti on mahdollista myös yrityskauppoja tehdessä. Varikon ja Verstaan yrittäjät on hyvä esimerkki siitä, miten yrityksen ostaminen ja kehittäminen oman näköiseksi on ollut hyvä ja kannattava päätös. Miten te lähditte rakentamaan toimintaa ja brändiä teidän näköiseksi? Omien kokemusten kautta ehkä eniten, eli se mitä, kun molemmilla on pitkä kokemus alalta, niin kasattiin sieltä ne meille mieluisimmat ja toimivimmat asiat, mitä me ollaan niin kuin todettu, että on hyviä ja ihmiset tykkää. Ja sitten ruvettiin miettimään, että mitä ihmiset haluaa ja alueellisesti ja mikä meidän on mahdollista tehdä aukioloja, aikoja ja muun suhteen. Ja sitten löytiin yhteen kaikki ne asiat, mitkä on meille mieluisia ja mistä me ollaan pidetty. Ja sitten vaan saatiin niin kuin kasata se paketti siitä. Mitäs jos sä saisit nyt mennä 2 vuotta taaksepäin, niin tekisitkö kaiken samalla tavalla vai aloittaisitko mieluummin ihan sieltä nollasta? Kyllä mä lähtisin tekemään ihan samalla tavalla, eli etsimään valmiin firman, minkä sitten voi muokkaa oman näköiseksi. Eli se mikä siinä oli helpointa oli se aloittaminen, eli kun pystyt oikeastaan aloittamaan vaan luomaan oman näköistä yritystä ja sitä omaa brändiä, kun taas sitten jos aloittaa ihan nollasta, niin se pohjatyö on niin valtava siinä, mikä jo ennen kuin sä soitat yhtään puhelua tai otat mihinkään yhteyttä, niin se työmäärä ja sellainen kuinka paljon aikaa siihen menee ja kuinka paljon energiaa se vaatii, niin se on niin kuin tosi valtava. Niin nyt pystyttiin keskittymään ihan vaan siihen omaan tekemiseen ja luomaan oman näköistä toimintaa. Miksi just yrittäjyys? No se oli sellainen luonnollinen siirtymä kyllä nyt niin pitkän uran jälkeen, että kun on koittanut kaikennäköisiä osa-alueita tämän alan sisällä ja tehnyt nyt jo yli 20 vuotta töitä, niin sitten vaan jotenkin tuntui luonnolliselta, että niin kuin aloittaa oman firman ja nyt pääsee itse olemaan se, joka on vastuussa kaikista asioista ja päättää asioista. Ja sitten taas Viivillä, jolla on vähän vähemmän kokemusta alalta, pitkä kokemus kyllä hänelläkin, niin oli taas se, että hän halusi niin kuin luoda jo jotakin omaa niin kuin alusta alkaen. Niin sitten se oli sellainen hyvä kombo meillä, että mulla oli kokemusta jo niin paljon, niin hyvistä kuin huonoista paikoista ja sitten hänellä oli sellainen into luoda sitä omaa alusta alkaen niin kuin niin paljon tietämättä muista paikoista tai muuten ravintolan perustamisesta tai toiminnasta. Yrityskauppoja kannattaa oikeasti harkita, jos haaveilee yrittäjyydestä, sillä potentiaalisia yrityksiä löytyy joka lähtöön. Yritystä ostaessa kannattaa kuitenkin tutkia myyntikohde hyvin. Kannattaa tsekkaa markkina- ja kilpailukenttä, kasvumahdollisuudet, asiakkuudet ja tärkeät luvut. Kannattaa myös olla suoraan yhteydessä myytävään yritykseen.
Jos sä oot kenties myymässä yritystä, niin erityisesti nuoria kiinnostaa yrityksen tarina, aitous ja vastuullisuus. Kerro yrityksestä kuvin ja videoin, sillä visuaalisuus puree. Ja pidä viestintä selkeänä ja rehellisenä, positiivisena ja vie sun yritys sinne, mistä potentiaaliset ostajat löytyy.